tervetuloa murtamaan myyttejä asioista energiassa meidän kanssa. Mun nimi on Mari Kaikanen ja mä oon täällä tällä moderaattorina ja meillä on täällä keskustelemassa aika arvovaltainen joukko uusiutuvan energian ja kulutuksen täydellisyyden asiantuntijoita. Jos tuossa ensin vasta, että on semmoinen esittelykierros, että kaikki kertoisi aika lyhyesti itse, keitä on. Tervehdys. Mun nimi on Touko Aalto, vihreiden ensimmäisen kauden kansanedustaja Keski-Suomesta. Eduskunnassa vastaan vihreän eduskuntaryhmän valtionvarainvaliokunnan toiminnasta ja sosiaali- ja terveyspolitiikan linjauksista. Hei kaikille, mä olen Anni Mikkonen, Suomen tuulivoimayhdistyksen toiminnanjohtaja. Ja olen ollut Suomen tuulivoimayhdistyksessä vuodesta 2009 töissä, eli aika paljon nähnyt kaikkia uusiutuvaa energiaa ja tuulivoimaa. Moi. Tapio Tuoti lähimerkkeli jutusta. Meidän asia on edistää sitä käyttäjien ja kuluttajien näkökulmasta uusiutuvan energian ja energiatehokkuuden käyttöön. Se on vaan hyvä helppoa. Joo, heipä hei. Mä oon Jussi Hirvonen ja Suomen lämpöpumppuyhdistyksestä. Ja myös Lähienergialiitossa kohtuullisen aktiivinen. Mä en tiedä viittiinkö sanokkaan, että mä oon ollut yli 20 vuotta alalla. Että nähnyt tämän lämpöpumppualan nousun sieltä ihan nollista, mitä niin kohtuullisen suureksi. Tervehdys Pori, mä oon Jari Myllykoski tuosta naapurikunnasta Nakkilasta, toisen kauden kansanedustaja. Ja mulle tämä teema on, mä oon teollisuudesta AY-liikkeen edustaja, mä oon ollut se niin sanottu Mustalammin vasemmistoliitossa, joka Fennovoiman osalta vielä äänesti kuin puolesta, mutta nyt mä oon rakastunut tähän aihepiiriin ja olen sukeltanut melko syvälle siihen, että mitä uusiutuva energia kaiken kaikkiaan voi tarjota. Se voi tarjota meille Suomessa niin paljon haja-asutusalueen toimintaedellytyksiä ja turvata kaikkia. En mä nyt ihan ole vielä rakastunut tuohon Lähienergialiittoon, mutta hyvä aihe on menossa. Mä oon siis Marja Kaitaniemi ja mä oon itse teissä Nuudisvinkkaamisessa yrityksessä, joka nimestään huolimatta tuulivoiman lisäksi myös harrastaa aurinkosähköä ja sähköön kysyntäjouspalveluita ja sähkövarastointia ja sellaista. Kuuluu myös tuulivoimayrityksen hallitukseen. Ja siis tämän tilaisuuden teemana nyt on tosiaan uusiutuvan energian liittyvät myytit ja niiden murtaminen. Viimeaikaisessa keskustelussa tuntuu, että aika paljon on erilaisia väittämiä lentelee ilmassa ja vaikea on tavallisen kansalaisen aina tietää, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä paikkaansa, niin täällä on nyt sitten tarkoitus, että kaikki saa kysyä sellaisia kysymyksiä, mitä itse on miettinyt. Mä voin vaikka aloittaa jollain täsmäkysymyksillä noilla keskustelijoille, mutta mielellään otetaan tosiaan yleisökysymyksiä myös tässä. Mä voisin aloittaa vaikka, aloitettaisiko tästä vaikka kansanedustajat tämmöiset jotkut vähän poliittisen päätöksentekoon liittyvät kysymykset. Esimerkiksi vaikka ensimmäisenä sulle, Jari, että mehän ollaan Suomessa oikeastaan nämä EU-tavoitteet vuodelle 2020 ja uusiutuvan energiaosuus on niiden saavutettu. Että minkä takia nyt tässä enää ollaan nyt sitten keskustelemassa tästä, että tämä homma toi on hoidettu. Nämä mahdollisuudet on hyödyntämättä. Että jos meillä on niin kuin tiettyjä tavoitteita, joita on sitten saavutettu, niin meidän pitää olla niin kuin edelläkävijä siinä, koska se mahdollistaa sen, että kun me ollaan aktiivisia niin cleantechissä kuin uusiutuvan energian osalta, niin se tarjoaa tämmöisille, sanotaanko nyt mun kannattajakunnalle, niille työnaisille ja työmiehille mahdollisuuksia, että me kehitetään tässä maassa myös tähän liittyvää teollisuutta. Siinä mielessä, mutta tässä on niin kuin se, että meidän lainsäädäntöä pitää kehittää. Me ollaan valtiossa, jossa ehkä TEMI on omaksunut suuruuden ekonomian. Ja nyt meidän poliitikkojen pitää pystyä murtaan se, että pieni voi olla kaunista, tehokasta, kansantaloudellisesti ja myös se, että me pystytään sillä tavoin pitämään Suomi asuttuna. Mä lähden oikeastaan kahdesta asiasta. Ensimmäinen asia on se, että ilmastonmuutos on maailman suurin uhka, mutta se tarjoaa myös niille, ketkä on eturintamassa torjumassa ilmastonmuutosta isoja mahdollisuuksia. Jos mietitään sitä, että 8 miljardin euron verran tuodaan fossiilisia polttoaineita Suomeen,
tämä sama summa voitaisiin kohdentaa kotimarkkinakysyntään, kotimaisen energian tuotantoon. Ja mietitään sitä, että kotimainen energia on kuitenkin suunnittelusta lopputuotteeseen asti kotimaista. Ja se tukee nimenomaan tämmöistä, jos mietitään meidän työllisyyden ohella, niin myös huoltovarmuutta ennen kaikkea. Ja sitä, että voidaan kehittää kotimaisia hyviä ratkaisuja, luoda niillä referenssit ja sitten saada myös ennen kaikkea vientivaltti näistä. Hyvä esimerkki on Kiina. Se 200 € pistetään vuoteen 2020 mennessä uusiutuvan energiaan, ilmastoystävälliseen teknologiaan. Se on meidän cleantechin ykkösvientimarkkinat. Ja mitä parempia tuotteita täällä syntyy, ennen kaikkea kotimarkkinoa pitää eka syntyä idea, sitten lähdetään jatkojalostamaan sitten taas vientiin. Meillä on valtava ennen kaikkea se valtava uhka, mikä pitää yhdessä torjua. Ja sen takia uusiutuva energia on välttämätöntä.